sinä tulio tyhjentyi paan. Lähettä lipas, on verma pojat pihas. Vaatimaton myös, mutta ajatuksilta rikas. Mun pitää liimata kasa se korttitalo. Hegemonia sun ohjaa ja huomi rampi tunti jako. Koostunut kun se rotoniini vapauttaja. Mut jokainen isku liiliako, heittää lamauttaja. Sun kaapi suunankoja, mun kaapi saltausmaa. Oulu, hei ho! Länsirannikon seurari, kun joka kaupun pyssää ilman plevari. Tuta kurevari, kaikki unta kun levos tuumiin tuumaan mun teot. Toiset tuulta toiset levos, ajat on kovia. Hefe jäi jo monia, tomostepia lumia, siks on heikin kunia. Ei oo helppo olla kauhia, kuosittaa ilman mua. Ei oo olemassa ees ollut soundia. Sippaa olutta, ei kiire minnekään, vaat normi arki on kiettä lennellä ja liidellä. Ne vuokkaa lukuja, ne vuokkaa kaikkeen. Ne on ne kotkan poiki ilman siipi, jotka ei vaan osaa räppää, mut niillä on kaikki laitteet. Aivot skillsit ois ihan jees taas vaihteen. Meil on täs kaikki, miks lentäisi etelään. Kun mitä on, en oo siellä se enempää. Kotikaupunki rakkautta ei enempää, ei vähempää. Oon jättänyt pala mua elää, kun joskus lähdetään. Ihan sama kuka on, ja missä tuu. Mä haluun tehdä vaan mun juttuu. Ei sillä merkitystä oo, mitä mun sanoo. Sä voit itses varaks kutsuu. Ja mä en tule muuttumaan. Mihin ikinä mä väärinkään. Sama kohon kun taas kuulutaan. Ja kun me kuullaan, me saunikään. Elämän koululaista julkaisut räppi Suomelle kun pikkulasten jouluaikaan. Mahduttiin kakkoskauden kelaan. Kun tietää ja tietää, että hyvä pitää penaa. Olla helvetin rää, pulkon kuori tip-toppeet. Ja vähemmän kuulut enemmän hip-hop. Kuule tuiran majakasta ja toppilla luukusta. Aika puhu länsirannikon kruunusta. Rannikon kruunusta. Soitetaan vielä yksi biisi, niin ehtii ihmiset linjoilla. Onko sillä ketä? Ihmiset linjoilla pikku puolitoista tuntia myöhään. Ulos päässyt, ei oo ulos päässyt. Mä en aina tiedä, mihin sulta kannattais kääntyä. Ei ulos päässyt, ei oo ulos päässyt. Ne armatkin päivät täältä kirkkaamassa kääntyy. Ei ulos päässyt, ei oo ulos päässyt. Mut pitää uskon siihen, että kaikki hyvin päättyy. Ei ulos päässyt, ei oo ulos päässyt. Täällä ei oo ulos päässyt. Oon pitkä oman pään sisään vankina. Valinnut polku mitä myöhemmin kattunut. Mut oon aina ihan vittu helppo valita. Et nousenko pystytään silloin kun oon kattunut. Ei se auto alkaa selittämään paskaa. Sun pitää pelata kohteen mitkä jatkaa ja antaa. Ja samalla pitää kiinni siitä mitä täällä vastaa. Ei kyse oo rahasta kun laittaa parasta. Tää tulee suora sydämestä kun huomaat. Ei tarvi alkaa huora kun itteessä luottaa. Kaivat oma kloppa ehkä itse sit. Ei oo aihetta hurraa. Ei ulos päässy, mutta uskon että päättyy. Ja hyväksi joku päivä, vaikka mennään paljon väärys. Miten sitä päättyy, se on itsestä kiinni. Näytäänkö me kuvaa? Turha mitä kiirehtii. Näytäänkö kuvaa? Ei oo ulos päässy, mä en aina tiedä mihin sulta kannattais kääntyy. Näkyy. Ei ulos päässy, ei oo ulos päässy. Ne vankipäivät täältä kirkkaamassa kääntyy. Ei ulos päässy, ei oo ulos päässy. Mut pitää uskon siihen, että mikä on chatin mielipide, onko valaistu siirissä. Ei ulos päässyt, tälle ei ulos päässyt. Välillä ihan suokkona niinku siiden silmillä. Kävelen umpikujaa eikä aina sanat tippo. Jotte paras keino ois vaan antaa kunnon tunti turpaa. Pukku suuni puhtaaks epä väli tuttu turhaa. Kun huure tarpeet turpaa kysyntää. Jumari! Ja ystävät! Kolmas jakso, tervetuloa kaikille.
Mitäs me Henkka kuunneltiin äsken? Ilma Henri ystävät, jakso 3, sinun mainoksesi tässä. Äsken kuunneltiin Syöbaa. Joo. Ei ulos pääsyä kappale, erittäin kova bängeri. Mitäs se edellinen oli? Se edellinen oli toi Mistä nää tuut -kollektiivin kappale. Mikä vittu se kappale nimi oli? Mä en tiedä, mutta se... No, on siinä kappale. Mistä nää tuut? Oli se, se oli Mistä nää tuut. Tämäkin. Sitä saa miettiä, mikä se kappale nimi on, koska sitä ei ole. Joo. Onko se esittää? Mutta oli paha helvetin hyvän kuulosta masku. Eipä siinä. Kyllä. Mitäs, meidän vähän venähti tää lähetys, niin kerros nyt Henri sun syyt, että minkäs takia meidän venähti täältä. Mistä sä tuut? Tässä kävi sillä lailla, että minä olen ollut urheilemassa, kuristamassa ihmisiä ja sen takia myöhästyin. Toi kommandopipo ja kuristaminen ilman viitekehystä on vähän huolestuttavaa, eli sä oot ollut kuristamassa treenissä. Urheilu, kuristus. Et missään puistossa ketään naista. Ei ollut mitään Michael Penttilä hommia. Okei. Okay. Ilman hanskaa mentiin. Okei, okay. Mut siis oliko se vapaaottelu, lukkopaini, mikäs homma tää oli? Tämmöstä perusjumppaa. Perus ihan... Keski-ikäisen miehen perusjumppaa. Perusvääntöä. Niin sullahan toi myös toi, kerroitkin, että sulla on vähän tuota Thai-boksen treeniä kanssa. En mä tainu siitäkään kertoa. Etkö sä tainu siitäkään kertoa? Mutta joo, kyllä täällä nyt, ja itse asiassa tässä Seppo nyt alustaa tätä meidän uutta sinun mainoksesi tässä. Meillä on sponsoreita nyt. Kanye West on lähettänyt meille tällaiset avaruussandaalit. On muuten helppo. 7 000 arvo. Nämä me arvomme meidän fitness-haasteessa. Julma Henri, Fit by Julma Henri alkaa. Ja nyt seuraamalla näitä lähetyksiä pääsette mukaan jatkossa tähän. Pistettäis joka jatka kesäkuntoon sitten. Näin se on. Seuratkaa näitä lähetyksiä ja voimme luvata, että läski tirisee. Ja Fit by Julma Henri. Valmennuksessa on semmoinen homma, että kukaan ei näe nälkää. Kaikki saa syödä niin paljon kuin haluaa ja laittaa. Myös afrikkalaiset. Tämän me voidaan luvata. No ei, siis täytyy itse ostaa omat ruuat, mutta siis tää on tulos. Ja arvotaan Kanye Westin 7 000 sandaalit. Millä perusteella me arvotaan? Se selviää seuraavassa jaksossa, mutta pitäisikö meidän nyt sukeltaa tähän teemaan, koska me ollaan 1.5 tuntia myöhässä. Kyllä, meillä on vieraskin odottamassa. Eli jos mä nyt haluaisin alustaa tätä aihetta sen verran, että eräänä päivänä menin tuosta Suvilahden festivaalialueen ohi. Suvilahden festivaalialueella järjestetään Flow-festaria ja Tuska-festaria ja on siellä ne sirkuskouluhommatkin ja mitkä kaikki satanan touhut. Joka tapauksessa tapahtumia aivan helvetisti. Sitten siellä on skeittipuisto. Siellä on vaikka mitä. No. Sitten Mikko Leppilampi, tuo juontajien eliittimies, on päättänyt purkaa siltä alueelta ne skeittipuistot sun muut tekee ja laittaa sinne jonkun oman tapahtuman. Keskuksen ja voidaan olla varmoja, että se on samanlainen kuin joku ostoskeskus. Näinkö se meni tekemään? No, siis tää on nyt tulossa. Ja tästä sitten heräs mediassa keskustelu kaupunkitilasta, tilojen kaupallistumisesta ja siitä, miten aina kulttuurielämä luo jonkun paikan ja sitten tulee markkinavoimat jyräänsä ja tekee siihen joku sieluttoman paskalaitoksen ja sitten sitä enää muista kukaan. Ja sitten otetaan tähän vielä historian havinaa sen verran, että en tiedä onko meillä sen verran vanhoja kuulijoita, että muinainen lepakkoluola, joo, josta on versonnut saatana kaikki mahdollinen kulttuuri joka helvetin suuntaan,
oli myös tällainen vallattu talo. Se oli vallattu talo. Se oli aikaisemmin Liekki-hotelli, eli Denojen mesta, jossa ne tenuukot joi tällaista Liekki-viinaa, jotakin satana spriitä, jossa oli Liekki-logo. Se oli Liekki-hotelli. Lähti sieltä vittuudesta, se vallattiin ja sitten tuli Lepakko. Ja tyyliin 91 tai 89 tai jotakin tämmöistä, niin Ice-T on ollut keikalla siellä vallatussa talossa. Ne ja Gangstar. Chatissa muistettiin heti, että Ice-T:n keikka on ollut Lepakossa joskus. Eikös Ice-T pistänyt myös yleisö tappele keskenään sillä keikalla? Mikäli mä en ollut paikalla, kaverit oli, mä missasin sen. Mutta Lepakko oli vallattu talo. Ilman Lepakkoa olisi jäänyt aivan helvetimoinen määrä kaiken maailman kulttuurijuttuja ja keikkoja ja mitä lie. Siellähän oli vaikka ja mitä. Siis mä oon liian nuori itse siihen, mutta tiedän sen historia kuitenkin. Mä oon tarpeeksi vanha sille. Itse asiassa siellä oli lauantaisin nuorten diskot. Nehän oli ihan helvetin suosittu. Sinne paukki joka puolelta kaupunkiin tytöt ja pojat. Kyllä. Niin itse on käynyt, siis kävin joka viikon loppu siellä. Hyvät bileet. Ja sitten, fast forward, mitä siinä nyt on tilalla? Onko siinä joku satana toimistorakennus? En mä oo käynyt siellä, mutta ei se ainakaan siinä enää ole. Jotain kaupallista tilaa siihen tulee. Niin voi näin jälkeenpäin miettiä, että oliko se niin välttämätön nyt lopettaa se Lepakon toiminta. Mutta eihän se ole tuottavaa. Toihan se onkin pirullisinta, kun kaikki lasketaan fyrkalla. Ja tossa kun sä sanot, että kulttuuri luodaan, niin niinhän se menee. Mutta se kulttuurihan on nimenomaan se tuotto siinä. Niin, mutta kun ne pöllii kaupalliset voimat. Ihmiset tekee omaehtoisesti kulttuuria ja sitten markkinavoimat löytää se ja valjastaa. Ne tekee itselleen fyrkkaa, mikä ei alkuperäinen tarkoitus edes ollut. Kyllä. Niin tollehan se on mennyt aina. Miettikää punkki. Räppi, kaikki tommonen on ollut siis kuitenkin tommosta niinku do it yourself -menoa ja sitten se on aina valjastetaan markkinavoimien palvelukseen. Iskee niin sanottu flamingoistuminen sitten tässä hommassa. Selitähän päin ja Spena nyt mistä sä puhut. No tästä vitun flamingoista, tiedätkö, flamingo vitun hotelli, vesipuisto, rinkelikauppa, joo, kaikki tällainen siihen samaan, niin flamingoja halutaan kaikki. Niin tämmösiä Amarillo, ABC, flamingo. Joo. Kokemuksen rinta-äänellä, että mä oon keikkaillut aika monessa suomalaisessa kaupungissa. Ja olen nähnyt, että sama helvetin ostari on rakennettu jokaisen kaupungin keskustaan tai liepeille. Siellä on ne samat vitun kaupat. Kaikki kivijalkamestat on mennyt nurin, näivettynyt keskustat, joo, kaikki on pää helvettiä ja se sama vitu ostari on joka paikassa. Miksi se saatana sama ostari täytyy olla joka paikassa? No, en mä tiedä toi, että jos puhutaan eri kaupungissa, miten Helsingissä, herranjumala, tuossa on kilsan välein alkaa olla noita kolosseja. No niin, millä tahansa metroasemaa hypätä Beckenin, niin siellä on sen miljoona kauppaa. Ja nyt palataan siihen, että siihen redin viereen ostarissa, jossa kukaan ei käy, kun se on semmoinen sokkelo. Kohta siinä on toinen saatana niin ostoskeskus vieressä. Just näin. Hertsikas tulee se, nyt se on se megahertsikin, gigahertsiksi laajentu, vaikka se pelkkä hertsi, mutta sitten Itäkeskusta, joka oli aikoinaan vielä Skandinavian suurin, sekin on ihan helvetin iso, niin kuin, että mistä nämä asiakkaat riittää? Ja sitten sama katsoo nyt vaikka Myllypuro-ostari, se on niinku steriloitu. Samalla tavalla, se on semmoinen minikoossa. Siellä on kaikki on S-ryhmän paikkoja. Sä menet joka paikkaan, sä vilautat sitä bonuskorttia, klik. Kyllä. Ainut baari sillä ostarilla on semmoinen chikoskopio. Niin, jyvänen. Mikä menee joskus 10:ltä kiinni, helvetin kallista. Sellaista. Ei nyt dissata ketään enempää tässä, mutta sanotaan, että semmoinen S-ryhmän ruokapaikka. Se muuttuu tommoset hengettömäksi niin kuin kaikki. Niin, siellähän oli siis Myllikaostarilla ja myös juuri purettu puotilaostoskeskus. Siellä on just persoonallisia, just niitä keskikaljakuppiloita, mihin ihmiset olohuoneisiin kokoontuu. Niin, ne aina ajetaan jonnekin. Et nythän ne on kai mennyt Kontulaan, mutta sitäkin aletaan piipalle kerrallaan pistää uusiksi. Et tommoset niinku, ja ne kaikki menee nimenomaan ketjuihin, että niinku, se semmoinen omaleimaisuus, niin se on kyllä kiven takana nykyään. Musta tuntuu, että kaikki hyvät jutut alkaa aina niin kuin ihmisten omasta saatanan touhuilusta
omasta tekemisestä, jostakin, joka ei ole taloudellisesti kannattavaa. Niin. Tai siinä ei ole mikään suuryritys taustalla, vaan ihmiset alkaa tekemään jotakin. Sitten se kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Ja sitten kaikki alakulttuurit, kaikki saatanan genret ja kaikki mahdolliset tällaiset, niin mä väitän, että kyllä se näin menee ainakin niin suurimmaksi osa. Kertokaa nyt Zedalle, kun alakulttuurista puhut, niin mikä se on viimeisin uusi alakulttuuri? Koska 90-luvulla niitähän tuli kuin sienisateella, mutta onko se sit niinku, onko nyt tullut? Jätkä on kirjamiehenä, et sä ois seurannut mitään. Ei, kun mä kirjoitan sitä helvetin kirjaa, en mä rupee nyt googlaamaan mitään. No entä kirjoissa? Onko siellä tullut uusia genrejä? True crime. No true crime ihan, mutta se on jo vanha genre. 70-luvullahan se oli ensimmäinen rundi, nää elämäni mafian sisärenkaassa ja nää kaikki tämmöset niinku rikollisten tosiaan. Mutta Suomessahan toi on, Ruotsissa se oli jo aikaa sitten. Niin, mun mielestä se on naurettavaa, että true crime juttua satanaa jotenkin. Täällä on alkanut olla semmoisia kriittisiä ääniä. Ja sitten, niin kauan kuin mä muistan, niin joka vitu ilta on telekkarissa joku sarja, jossa niin viihteellisesti murhataan joku. Joo. Miten se on parempi asia? No tossa Jenkeissä ei ole juurikaan mun mielestä kovinkaan paljon fiksuja ideoita, mutta siellä taitaa olla ihan laki, että sä et saa tienata rikoksilla, niin kuin sä et saa tehdä tommosia siksi, että se on rikoksilla tienattua rahaa. Niin se, siinä on näkemyksensä. Kun mä taas pidän sitä valistuskirjallisuutena, että esimerkiksi tällä kertaa, tämä mitä mä nyt oon tekemässä, niin mä palataan siihen sitten, kun se on valmis ja mä oon promoomaan tässä ohjelmassakin. Mutta siis siinä on vähän semmoinen kirja, että jos sä aiot ryhtyä rikolliseksi, niin lue se ensin, niin sä tiedät, mihin sä oot edes menossa. Kun se Sons of Anarchyn kattominen ei nyt vaan auta. Se on kyllä vähän lokainen. En mä nähnyt, se on vaan heitin. Mä oon kai pari jaksoa joskus katsonut, mutta siis pointtina, että toi tommonen TV:n kautta opittu gangsterikulttuuri, niin eihän se ole aitoa, eikä se voikaan olla. Palataanpa teemaan kohta. Ketä se Case Suvilahti mielessä? Yeah! Näinhän se on jo vähän aika menneekin, trendi oikeutta vitumoisin douseihin. Täytyy mainita myös renkku, sillä pysyy vähän aika loitolla nitkut. Pieni vitutus, niin on pakko olla masentunut. Diagnoosit nousi päälle, pikku hiljaa kasatunut. Enpä tiedä onko niin, sponsoroitu lekurinen reseptin kirjailit. Onko siistiä? Joku veti öysä, toinen päätti päivänsä. Onko siistiä? Joku lapset veijaa illalla rilluareen. Itse tuntu maassa, pesemättä hampaat. Romantiikka rampio, seurataan ku alpa. Näkö kenttä sumea ja siinä pelkät varmat. Tule rohkeasti lähemmäs, on varmaa että halapoka. Mykyriimassa monet valvotut työt. Sekoilu pelevollisuus ja litsarilla lyö. Ikä ei yhtä pitää yllä pitää haipii. Tulevaisuus tumma kuitenkin kuohan kaikki. No niin me tehdään, mutta mitä ennen sitä ohitaako aikaisempää. Rakkautta ei saa, kun ei huomioitu ketään. Terminaalitilassa ei muista yhtä mitään. Jos et ollut kuningas, käänpään on voittaa. Positiivin päällä piukaa mieltä soittaa. Soittaa hyvin, soittaa ihan liian hyvin. Kuka taukulla, kaikki haluaa, että menee hyvin. Onko siistiä? Joku veti öysä, toinen päätti päivänsä. Onko siistiä? Loput ovat tilaat, pakko myöä ittiä. Onko siistiä? Joku lapset veijaa illalla rilluareen. Onko siistiä? Onko siistiä? Joo, katsotaan näin.
oli maakin siistiä. Jumäri ja ystävät, jakso 3. Aiheena tänään Do It Yourself. Ja voisimme nyt sitten sukeltaa ratkaisumalleihin. Mitä Suvilahden juniorit voivat tehdä? Mitä he voivat tehdä? Me emme kehota mihinkään, vaan spekuloimme vaan eri vaihtoehdoilla. Ja nyt voisimme puhua seuraavaksi talon valtaamisesta. Miten vallataan talo? Aivan, ja ehkä tässä kohtaa olisi sitten aika pyytää meidän vieras. Haluatko spiikata hänet sisään? Joo. Meidän vieraamme on Dolly. Tervetuloa Dolly, istuhan tänne sedän viereen. Tosiaan voisimme vähän keskustella, että jos on tämmöinen oletettu tilanne, että henkilö teoreettisesti jossakin päin maailmaa haluaisi vallata talon ja tehdä siitä vaikkapa sosiaalikeskuksen tai jonkun semmoisen tilan, vaikka kesäksi kahvilahomman tai keikkapaikan tai jonkun tämmöisen, jos hän vaikka jonkun kaupungin paikan löytäisi jossakin paikassa, niin mitä tällaisen kaverin pitäisi niin kuin tehdä? No oikeastaan se ei sinänsä hirveästi vaadi, että joku pieni porukka pitää olla ja sitten tietenkin olisi tätä mikrofonin suuntaan, noin kuuluu paremmin suuntaan. Ja sitten tietenkin olisi hyvä olla valmiina vähän miettinyt, että mitä siellä paikassa mennään tehdä, kun se ottaa autuun. Aivan. Minkäs kokoinen se porukka pitäisi olla? Mikä siihen vaikuttaa siihen porukan kokoon sitten? No, sanoisin, että ihan muutamalla hengelläkin pääsee alkuun. Mutta tietenkin, mitä isompi on, niin sitten voi vähän jakaa vastuita ja muuta semmoista, että sanotaan joku niin se henkeä vaikka. Joo. Onko jotain tahoja, mihin kannattaa ottaa yhteyttä, kun alkaa tätä hommaa tekemään? Varmaan riippuen siitä kans myöskin, että haluuko, että se valtaus on jotenkin julkinen, että tälleen yleiseen tai niin kuin avoimeen käyttöön niin poispäin, vai onko se joku tommonen hiljaisempi? No jos ajatellaan vaikka, että olisi joku tämmöinen lepakkotyyppinen teollisuushalli ja sitten nämä nuoret lepakkolaiset haluaisi tehdä tällaisen, jos olisi keikkahommaa, ehkä jotakin kahvilahommaa ja harrastehommaa, niin he varmaan etsisivät semmoisen paikan ja mitä sitten vaan menisivät sinne? No itse varmaan seuraalisin muutaman päivän, että onko vartiointia tai muuta sellaista. Kyselisi ehkä vähän, jos on jotain valtaa ja tuttuja, että sattuuko tietämään paikasta, että onko joku vaikka käynyt siellä aikaisemmin, että onko se niin kuin, onko sisäilma minkälaatuinen, jos joku vaikka sattuisi tietämään. Sitten voi vähän tiirailla, niin kuin, että mistä mahdollisesti pääsisi sisään. Ja, että onko vaikka levyjä ikkunoissa tai muuta semmoista, että pitääkö niitä irrottaa, kun lähtee ikkunasta kiipeämään tai muuta tällaista. Niin. Joo, ja sitten kun sinne ollaan asettauduttu sinne mestoille, niin onko niin, että siellä täytyisi sitten jonkun olla koko ajan paikalla vai voiko sieltä lähteä pois vai miten se toimii? No tietenkin, jos haluaa niin kuin pidempään aikaa sen tilan saada pidettyä, niin siellä olisi hyvä olla joku koko ajan, että jos sinne poliisi tai joku kaupungityöntekijä vaikka tulee, niin se on aika helppo sitten pistää uudestaan kiinni, jos siellä ei kukaan pistämässä vastaan. Joo. Okei, tässä ympäristö, että onko niin itse kanssa on joskus nuorempana vähän noissa vallatuissa taloissa käynyt ja ollut, niin naapurustoon, ympäristöön, niin ottaako siihen jotain kontaktia vai miten sä näet tuon homman? Kyllä mä näkisin se aika samalla tavalla kuin, tai vähän samalla tavalla kuin ihan jossain, sanotaan kerrostaloyksiössä vaikka asuisi, että ei tietenkään voi silleen rehata mitenkään ihan loputtomiin ja sellaista niin kuin asiallista käytöstä tietenkin. Että jos rupeaa olemaan niin kuin jotain tuommoista järjestyshäiriöitä tai muuta, niin sitten tietenkin helpommin tulee häätöä. Joo. Joo, tietenkin silleen, että jos naapurit ihmettelee, että mitä tuolla tapahtuu, niin onhan se nyt niin kuin kohteliasta ottaa kontaktia. Joo, kun tuossa on kuitenkin tässä esimerkiksi lepakko on hyvä esimerkki ja maailmalla muitakin, mutta just se, että
taitavat valtaajat niin kuin tekee itse, yrittää tehdä itsestään saman tien voimavaralla siihen yhteisöön, missä ne sen tekee, että sitten ihan tavan ihmisetkin on silleen, että ei me haluttaisi, että noi lähtee. Sitten, niin kuin, just näitä sosiaalikeskusta ja mitä niin kuin, Hertzkassa oli oranssi aikana, sehän ei purettu. Mutta niin kuin, siitäkin tuli silloin tämmöinen kulttuurikeskus, on ollut itse keikalla siellä. Niin tolleen on, että pyrkii kääntämään sen yhteisön mielipiteen itselleen suotusaksi. Kyllä. Joo, niin kuin jotain tuommoista. Mäkin olen joskus jossain valatussa talossa käynyt ja muistaakseni silloin oli ihan viikko-ohjelmaa, että oli niin kuin jonakin päivänä oli erilaisia harrastetyöpajajuttuja. Joo, joo. Sitten oli keikkoja, oli useampi per viikko, oli punk-keikkoja ja rap-keikkoja. Me oltiin siellä Töölön Rajasaaressa, oli ainakin se pitkään se vallattu talo, missä me käytiin muutama keikka heittämässä silloin joskus kauan sitten. Hyvät puitteet kyllä. Joo. Mitä siellä lepakkomiehessä oli sitten? Minkälaista lepakossa? Lepakkomies. Sinun mainoksesi tässä. Tämä oli diilien kanssa, mutta lepakkomiehen kannattaminen katsoa keikkoja. Hyvä paikka ja kylmä olut lepakkomiehessä. Toimii aina. Lepakkomies.fi. Mutta lepakossa, niin mitä siellä tapahtui sitten niin päivittäin? No siellähän oli alhaalla, muista siellä siis sisätiloissa maalasi, siellä pidettiin graffitin ensimmäisiä Suomen mestaruuskilpailuja, siellä kävi jengi maalasi, siellä oli pirun hienoa, vaikka otetaan vielä huomioon, että oli 80-lukua ja 90-lukua, niin nehän oli tosi hienoja ne biissit ja itsekin käynyt maalaamassa siellä ja sitten nimenomaan keikkoja aistii, että Gangstar ja ketä kaikkea siellä nyt onkaan käynyt joka puolelta ja sitten siellähän oli yhdessä vaiheessa rassas prätkiä siellä kellarissa kanssa, että siellä oli motoristiporukkaa. Ja sitten just tällaista yleishyödyllistä toimintaa, että nämä mä muistan. Joo. Eli just se, että tekee sitten semmoisen voimavaran, että sillä on perusteltu syy olla olemassa. Mites sitten minkälaisiin sitten, mihin erityisesti kannattaa varautua sitten, kun tuon talon nyt on vallannut, niin onko jotain semmoisia hyvä checklisti, että kun on saatu talo haltuun, niin mitä sitten tehdään? Niin ja minkälainen talo, että pitääkö se olla kaupungin omistama vai yksityisen omistama, onko sillä väliä? Kyllä sillä ainakin tälleen, missä itse olen ollut mukana ja mitä kuuluu niin kuin vanhoista jutuista, niin kyllä kaupungin taloja on todellakin helpompi saada pidettyä ainakin. Että jos on jotain yksityisiä tai jonkun yrityksen omistuksessa olevia, niin niistä tulee lähtö kyllä paljon helpommin. Joo. Ja tietenkin sitten just niin kuin, että jos on sanotaan vaikka, että olisi jotain asbestia tai muuten jotenkin niin kuin tosi huono ilma tai muuta, niin silleen, että ei siellä kannata niin kuin itseään kipeäksi vetää. Miten sähköt ja vedet ja tommoset? Se tietenkin riippuu paikasta, että joskus saattaa olla sähköt päällä alkuun, sitten ne ehkä saattaa kaupunki vetää pois. Tietenkin jollain aggregaatilla voi vetää, jos vaikka keikkoja on, niin semmoiseen. Ja no, nykyään tommosia powerbankkejäkin vaikka niin puhelimen ainakin lataa semmoiselle ja muuten. Pystyykö tekemään sähkösoppareja vaikka Seppo Lampelan nimiä sille? Kyllä mä luulisin, että semmoinen onnistuisi, että ei ole oma kokemusta. Ei kai sä, no miksi mun nimi nyt? Kaikki talonvaltajat siis laittakaa mun nimi sähköpiteeksi. Hei, siinä se oli lupaus. Voi jumalauta. Lupaus, no, Seppo Lampela. Joo. Tuli tieto, että aika paljon rojaltia tullut noista kirjahommista, niin yhteisen hyvän nimissä Seppo Lampela maksaa. Joo, just näin. Vallattuja talojen sähköt. Et mä oon aatteenkaan, mutta ei mulla nyt varaa niin maksella valtaa. No voit sinä niin yhden edes. Jessus. Ja sellainen tuli vielä kans mieleen, että mikä ehkä niin ei välttämättä tule mieleen, mutta kun johonkin tilaan menee ensimmäistä kertaa, niin huomioida se, että siellähän voi joku oleilla jo, vaikka se näyttäisikin tyhjältä. Että niin joo, joku saattaa. Niin, esimerkiksi, että ei silleen niin kuin kumpikaan valtaaja tai talossa oleva turhaa pelästy, niin semmoinen kannattaa muistaa.
itse asiassa tässä muiston siipien havinaa, niin 150 metrin päässä tästä meidän studiosta, niin siinähän oli vallattu talo justiin. Ihan se on nyt purettu, siinä on nyt vaan reikä. Mutta olisiko siitä semmoinen 15 vuotta, kun siinä se oli vain vähän alle, mutta siis siinähän tuli semmoinen lieveilmiö justiin, kun se oli vallattu, niin se oli ihan täynnä spiguja ja tölkkää ja silleen, että se ympäristö räjähti käsiin. Tavallaan se, niin kuin, tätä mä mietin justiin, kun puhuin siitä ympäristön niin kuin mielipiteestä. Sehän on kuitenkin aika voimakas, että tuommoinen pitäisi olla siisti ja kohtelias ja hieman skarpimpi kuin tavan kansalainen. Niin kyllä mäkin ajattelen silleen, mä kävin siinä Elimäen kadulla, mä taisin kans olla keikka siellä. Joo. Ja muistaakseni siellä se homma toimi niin, että siellä oli kuitenkin se järjestävä organisaatio, oli, jotka laittoi lukon oven sitten välillä. Joo. Jos en väärin muista, saattoi olla toinen pimeästä, mutta kuitenkin oli tämmöinen organisaatio. Ja kyllä sitä mun mielestä niin kuin noissa mestoissa on jonkinlaista niin kuin semmoista järjestysvalvontaa, että ei ole ihan siellä perseillä. Ja yksi mitä aina täytyy varmasti olla, ettei siellä kukaan voi tulla. Niin, niin sehän vetää tuommoiset, niin. Niin siis sellaiset niin viikonloppuanarkistit, ne ottaa heti kaljakassit mukaan, kun ne kuulee, mikä on siistiä. Se levittää tietoutta sun muuta, mutta sitten tavallaan siinä pitäisi just mun mielestä tiedostaa se, kuinka herkällä alueella mennään. Että jos sä menet sinne ja perseilet ja paskot koko ympäristö, niin sehän on itsestään selvää, että kukaan ei enää halua sitä. Niin. Niin. Ja sitten yksi, mikä on ollut tosi yleistä mun mielestä, niin sieltä saa safka. Venge safkaa, mutta safkaa tulee. Et siellä on ollut yleensä aina niin kuin joku semmoinen kollektiivikeittiö. Oranssille ainakin. Joo, kyllä ne on mun mielestä ollut aika usein. Ja parashan on tämä yhden vallatustalossa oli näitä anarkisteja, jotka kävi hakemaan motarinparreista, siis roadkill-elukoita ja teki niistä safkaa. Lähiruokaa. Nimenomaan. Mutta hei, missä kohtaa me ollaan siellä ajoissa nyt? 32 minuuttia. Eli meillä on runsaasti aikaa. Kyllä. Nyt mä haluaisin heittää tämmöisen, jos me saatais vallattua talo, niin minkälainen talo se olisi? Minkälainen olisi sun vallattu talo? Mä haluaisin puutalo. Puutalo? Vanha puutalo, mikä mistä päin on Helsinkiä sä haluaisit? Sille ei ole mitään väliä. Sille ei ole mitään väliä. Sä haluaisit ihan oman puutalon? Ei, mutta siis kollektiivin puutalo. Se ensimmäiseksi siksi, että puutaloihin saa rakennettu Haavalla pirun hyviä studioita. Siellä on akustiikka jo luontaisesti kohdalla. Täältä tuli chatissa heti, että studio ehdottomasti. Kyllä. Et siis ja sillä voisi luoda tuommoista palvelua niin kuin harrastelijamuusikoille. Ja nykypäivän studiot on, niin kuin, sen saa nopeasti ja halvalla pystyy verrattuna vaikka 2 vuotta sitten se hintataso oli ihan erilainen. Et meilläkin pro-pakkaus tässä näin, niin että hän on niin kuin sulanut ihan yleisesti fyrkkaa. Aika kevyellä, mutta silti ihan hyvää soundia. Paitsi nyt puhelin vielä, tuo mikrofoni pitää saada vielä kondikseen, mutta joo, tähän väliin chattiin tosiaan. Meillä on pieni ongelma tuon mikrofonin kanssa ja seuraavaan jaksoon niin se saadaan tämä korjattua. Ja tässä, joo. Tämä se, mikrofoni. Mikrofoni toimii, mutta letku on väärä, eli me hankitaan sitten. Mutta tälleen näin, että mun mielestä se olisi, mä tykkäisin, jos saa kerran valita, niin puutalo. Ja sitten vanha puutalo siellä saattaa olla sitten ihan puulämmitteinenkin, että on mahdollisuus lämmittää puutalo. Sauna. Pitäisi puusauna olla. Sehän voi vaikka pykää itse vanerista siihen pihaan. Mä oon kerran tehnyt telttasaunaa itse. Ika telttasaunaa. Eli hella pihalle, kivet siihen hellan levyille, teltta siihen. Toimiko se? Toimi, kunnes yksi kaveri kaatoi sen ja ne meni sinne. Mutta kyllä siellä yhdet löylyt saatiin. Aika kova. Mutta jos palataan tähän aiheeseen, niin onko Helsingissä nyt vallattuja taloja? Tai niinku tämmöisiä yleisiä. Niin, Dolly tuossa sanoikin, että hän ei ole nyt vaikuttanut Helsingistä niin paljon. Että, siis teillä päin, lähdetään ihan siitä. Ei tarvitse sitä edes lokeroida, että mistä päin, mutta onko teillä päin, kuinka kulttuuri voi? Mun tietääkseni ei ole tällä hetkellä. Joo. Ainakaan tämmöisiä niin kuin julkisia. Että toki varmaan tommosia hiljaisempia saattaa mahdollisesti olla. Joo. Eli olisikohan täällä tilausta tällaiselle isommalle? Kuitenkin esimerkiksi Berliinissä, jossa olen käynyt. Ja kuulemma kaikki on paremmin. Ja jossa on hyvää kebabiakin kuulemma. Niin,
niin siellä on helvetisti näitä vallattuja taloja, eli squatteja, eikö ne squatteja? Joo, squattaamista. Joo. Ja musta tuntuu, että semmoista kulttuuria ei täällä hirveästi ole. Onko se joku ilmastokysymys vai mikä kysymys on? No eikö täällä nyt pitäisi niitä vallattuja taloja hankkia enemmän kuin kylmä? Niin. Mutta enemmän onko se sitten aikaa, että osaat sä arvioida silleen, että miltä nykyaika verrattuna vaikka menneet vuosikymmenet, onko se joku kulttuuri pysynyt samoissa voimissa vai onko se muuttunut johonkin suuntaan? Musta tuntuu, että se aina vähän menee silleen aallottaen, että on hetkiä, että valvotaan paljon ja sitten on taas vähän hiljaisempaa ja sitten taas valvotaan paljon. Miten arvioista, onko tällä hetkellä semmoinen suvantovaihe menossa vai tämmöinen nousukausi? Mitähän mä veikkaisin? Ehkä suvantovaihe. Niin ettei muuta kuin nyt kaikki junut niitä älypuhelimien kimpusta valtaamaan niitä taloja. Me voidaan kaikkea tehdä. Eli kaupungin halli, siis teoreettisesti puhuen. Kaupungin joku tämmönen hallitila, sinne porukalla, oma munalukko mukaan, vuorot, kahvila pystyyn, keikat. Mä tuun keikalle ilmaiseksi tähän teoreettiseen paikkaan. Teoriassa. Ja homma pyörimään. Tässähän kesäaikaa kuule touhuta. Teoriassa. Jos haluatte mulle valtaa taloa, niin joku vanha hotelli voisi olla ehkä. Tai sitten tämmönen brutalismi-tyyppinen paikka. Ja mieluiten joku semmoinen bunkkeri, missä voi larppailla tällaista prepping-hommaa ja muuta survivalismia. Survivalismia, joo. Mutta semmoinen, missä on studio- ja keikkahomma, niin käy minullekin nyt oikein. Teoreettisesti tulen myös ilmaiseksi keikalle tähän teoreettisen paikkaan teoriassa. Kyllä. Pitäisikö meidän soittaa, tai onko Dollylla jotakin lisättävää? Kyllä hän näyttää olevan oikein listassa, tuossa on puheenvuoroja, niin ihan heitä no, sieltä ihan no, kuulee. No, mitähän mä heittäisin? Niin, että esimerkiksi niin tuossa on filosofia ja kaikkea, niin hän näyttää hyvältä, niin jaetaan kuulijoiden kanssakin. Niin, varmaan semmoinen, mitä helposti ehkä ajattelen, niin monella saattaa olla semmoinen joku mindset, että jos on joku ovi on jossain kiinni tai on joku aita jossain tai muuta vastaavaa, että siitä ei voi mennä. Että tavallaan heti kun laajentaa vähän sitä ajattelua silleen, että periaatteessa kaikki on mahdollista, niin... Niin, kaikki luvat on saatava auki tai ne voi saada auki. Kyllä, nimenomaan. Tähän väliin muistakaa myös se, että kuulema huomioliivit päällä voi mennä mihin vaan. Joo, hei, mä oon yhden pirun ison graffitin maalannut keskellä maanantai-päivää, kun oli vaan muovinauha ja huomioliivit. Ne ei kukaan kattonut mitään. Siitä teni talon kokos piissi. No bussit. Kova. Ja se raksakamat päällä pystyy tekemään aika paljon asioita kieltämään. Sun pitää näyttää sitä, että sä kuulut sinne. Joo, se on se. Nimenomaan vähän kypsä, vähän niin kuin... kyllästyy, röökihuulessa siinä. Just vähän, näin. Te miettii, että ei helvetti loppu. Huomio väriä päälle ja meet sinne niin kuin sä kuuluisit sinne. Ihan niin kuin taas niin kuin normihomma, niin harva kyselee. Onko sitten semmoista tilannetta muuten, tuli mieleen, että kun valtaa talon, että kukaan ei huomaa? Kyllähän se tietenkin, jos tekee oikein hiljaisesti, niin... Nämä olisivat nyt kätevät, että me ollaan oltu tässä jo 1,5 vuotta, joku tulee sinne. Joo, kyllä tässä löytyy niin kuin, suht lähihistoriasta sellaisiakin paikkoja, missä, niin kuin, mitkä on ollut vähän tämmöisiä niin pienemmän porukalla. Että, joo. Niin ne on pysynyt kyllä pitkään. Että... Ja sitten minkälainen, kerros talon valtaista, minkälainen on talon valtaaja, niin kuin semmoinen stereotyyppinen, vaikka me vältetään stereotypioita, mutta siis minkälainen ihminen on talon valtaaja? Varmaan silleen punkkareita on aika monesti, mutta sitten sanoisin kyllä, että myöskään ei ole kyllä välttämättä silleen ihan niinku stereotypioita. Niin, se on eri. On kyllä niin tosi erilaisia tyyppejä löytyy kyllä, että ehkä se niinku punkki-estetiikka näkyy vaan silleen helposti. Niin, se on ulkoinen. Että siihen kiinnittää helpommin huomiota, mutta silleen kyllä niinku tosi monenlaisia tyyppejä pyörii. Okei, onko siellä yhteiskuntaluokissa sitten? Mä olen nähnyt kanssa, olen huomannut, että punkkareiden hippejä tää stadissa päin ainakin. Vähän tämmöistä peruinkarotsi-tyyppistä. Mutta sitten onko siellä varakkaita ihmisiä? Varmaan aika harvoin kyllä, että ei. Niin kuin se on tarvekohtaista, niin, tai sille, että eihän ne rikkaat sitä tarvitse. Mä voisin tähän yhden kokemuksen varakkaasta talovaltaajasta heittää. Tää oli Espanjassa Barcelonassa, jossa olen käynyt.
niin tota... Elvistelee sinä mä yritän vähän. Olen nähnyt maailmaa. Niin, 17. Niin tota, sillä oli asunut kaveri, räppäri Leijona. Joo. Hän oli muuttanut Barcelonaan. Hänellä oli siellä semmoinen mansion, eli tämmöinen kolmekerroksinen kivitalo niittyjen keskellä ja muuta. Ja hän asusteli siellä. Sitten mä, että pitäisikö mun tullut käymään siellä lomalla? Sitten, tuu vaan, kyllä tänne mahtuu. Täällä on saatana 20 huonetta tässä talossa ja uima-altaat ja kaikki. Tietenkin se ei ollut käynnissä ne uima-altaat, mutta kuitenkin mestat. Mä menin sinne sitten ja porti avasi, se oli iso piha, että ajotiet sinne ja siellä oli kanoja ja aaseja ja kaiken maailman elikoita siellä ja kasveja oli, kasvo kaiken maailman vihanneksia ja jotakin muitakin kasveja siellä aika paljon. Ja sitten mä ajattelin, okei, jätkällä täällä hyvät, että joo, täällä on asuista. No paljon, onko sulla joku vuokra? Sitten, no ei tässä ole mitään. Sitten, okei, ei siinä. Sitten me asuttiin siellä, joku pari yötä mä olin siinä ja sitten tulee se hänen kaveri, että nyt on lähettävä vittu täältä, että poliisit on tulossa. Mä ajattelin, mikä helvetin homma, että poliisit on, joo, että tää on vallattu talo. No totta kai. Mä ajattelin, ei saatana, että tää on vallattu talo, että vittu täällä. Ne oli asunut siinä, tai se toinen äijä, niin kuin vuosikausia. Espanjassa on joku sellainen, että jos sä oot tarpeeksi kauan siinä mestassa, niin sä saat sen ite. Niin tätä mä tarkoitin tossa, että niinku voiks pitää salaa sitä tavallaan sitä. Ja kuitenkin niin siellä ne sitten oli, mä lähdin sitten sinne muun paikkaan, mutta se omisti joku pankki sen mestan loppujen lopuksi. Ja se pankki sitten osti sille toiselle äijälle kämpän, että ne saa sen helvettiin. Eikä. Joo. Sinnikästä menoa. Mites Leijonen Askalle muuten? Oli, koska sä olit se? No tästä on varmaan pari vuotta aikaa. Sehän kävi tässä Helsingissä, oli tossa, oliko se viime kesän, mutta se vähän väsähti ja joo, lähti pois. Se niin, on nyt ostanut hevosia ja... Niin se on se hevostuntumies. Se alkoi kasakkaratsastajaksi siellä Espanjassa. Niin, sehän tekee sitä hevostuntijuttuja ja kaikkea stuntmieshommia, herranjumala. Jaskalle terkkuja. Ehdottomasti, Leijonen Jaska. Niin tota, niin... Joo, siis hitto viekkö. Niin mä muistan, Jaska kertoi mulle tosta, että siellä on ollut vallatustalossa niin kuin asunut. Mut oispa tommonenkin Suomessa, että tavallaan, että kun joku tarpeeksi kauan justi pitäisi, sai pystyisi pitämään, niin se annettaisiin, että silloin jengi ymmärtäisi, että noi tekee sille hyvää. Mutta Suomi on tässä suhteessa varmaan. Suomen kulttuuri-ilmasto ei välttämättä ehkä ole talonvaltaa, jolle kaikessa semmoinen edullisin. Ysärillä oli Oulussa, mä muistan pienenä, että siellä oli talonvaltausta ollut, vaan just punkkarit, kun oli pinnassa, niin se tuntui liittyvän siihen, että siellä oli useampiakin niitä mestoja, mitkä oli vallattuna, ja siellä porukkaa pyöri. Onko se noin muuten, miten sitten järjestyshäiriöt tai tollaset, minkälainen yleensä, kun talo vallataan, niin onko se kuinka lepposa vai tuleeko sinne jotain ei-toivottua aineesta? Kyllä ainakin sen kaikki valtaukset, missä itse on ollut, niin kyllä tosi vähän on ollut mitään. Niin kuin, että näin mä olen itse. Jotenkin jengi silleen ymmärtää, että... Solidaarisia. Niin. Joo. No, kyllä siinä varmaan täytyy jonkinlaista valmiutta olla kuitenkin, että jos siellä joku jamppa alkaa sekopäissään riekumaan, niin että pystyy niin kuin niin, suojaamaan mutta... yleisöä. Joo, totta kai kyllä se on niin varautunut. Kannattaa olla tietenkin. Niin, tosta muuten hyvä aasinsilta ja saada vähän dramatiikkaa ohjelmaan. Eli onko ollut minkälaista rytinää vaikka virkavallan tai tämmöisten kanssa, että onko ollut pahoja tilanteita? Ei nyt silleen kyllä. Yleensä on saanut olla kyllä aika rauhassa siihen asti, kun on niin kuin jotain häätöä tullut, että heti niin kuin silleen. Eipä siinä nyt niinku sakoilla selvii. Okei. Mites virkavalta suhtautuu teikäläisiin? Se varmaan vähän vaihtelee tietenkin, että minkälainen kyyttä sattuu tulemaan vastaan. Että yleensä se on ollut aika rauhassa, että kovin koittaa kovistella alkuun, mutta sitten kun vaan ei avaa ovea, niin kyllä sitten lopulta lähtee yleensä. Sä mainitsit sakot, niin tota, mikä se rikosnimike tässä on? No tossa just katselin, että oli
Rovaniemellä oli ihan muutama päivä sitten, niin joku tyyppi oli jossain saaressa, missä ilmeisesti oli jotain tommosia niinku sostin kuin yrityksen niinku vuokramökkejä, ja siellä oli sitten mennyt asumaan sinne, ja oli sitten sattumalta ollut saunomassa siellä, kun tuli omistaja käymään, ja morjes. Siinä oli sitten, että hallinnan loukkauksesta, luvattomasta käytöstä ja lievästä vahingonteosta epäillään. Okei, ettei kuitenkaan mitään, niinku, et se ei ole mitään raskas rikollisuutta. Ei todellakaan. Ja tietenkin silleen, että saattaa, että jos pistää vähän vastaan, kun tulee joku kiinni ottaa, niin tietenkin niskottelua tai niin, matantekovirkon miehelle saattaa tulla. Okei. Aina. Se on aika pienillä sakoilla selviä. Hitto, kun pitäisi vallata oma saari, siinä on se jotain. Tähän väliin, onko mitään tällaista ilmiöä, että on jotain niin kuin yksityishenkilöitä tai tällaisia, jotka tulee niin kuin häätämään jengiä, jotain tällaisia antitalonvaltaa ja boomer-tukareita. Tukareita. Tukareita. On se vanha kantainen sana. Onko mitään tollasta? Niin kuin? Menkää hipit vittuun täältä tyylistä. Niin. Niin. Siis kyllä niitä saattaa olla just vähän nyt huutellaan niin ohi mennä, pois täällä. Tai sitten tietysti ehkä just tuommoiset tyypit niin kuin ilmoittelemaan kaupungille tai kytilleen. Niin ennemmin joo. Hipit helmettiin. Aivan itse tehdään. Ja. Joo. Mut ei silleen, niin kuin, että sit varhaisesti mitään semmoista, niin kuin, saattaa vaikka väkivallan uhkaa olisi niin kuin, ollut tai muuta semmoista. Että... Käykö siellä sitten uteliaita, jos miettii? Kyllä aika usein. Et varsinkin jos on tuommoinen vähän avoimempi, niin kyllä siellä yleensä tulee naapurusto kyselemään. Okei. Se on siisti. Tai tavallaan siinä, jos sillähän voi voittaa sitä mielipidettä puolelleen sitten. Kyllä. Ja sitten jotkut on kuullut just näitä, että jotkut osallistuu, että jengi vie joskus jotain treenikamaa ja nyrkkeilysäkkiä sun muuta tällaisia, että jotkut jopa siis kantaa korttaan kekoon tollasissa, mutta mä en tosissaan, nämä kaikki on muut niin vanhaa tietoa, että mä en ole kyllä vallatustalossa nyt istunut, herra jumala. Mä kuvittelisin, että sori, mä oon puhunut päälle. Ei mulla ollut mitään. Mutta niin kuin, näin mä toimin, mutta niin kuin, että... Se pitää se vallattu talo olla semmonen, siis jos mä saisin päättää, niin siellä olisi päivisin, siinä olisi jotain kahvilatoimintaa, just niitä työpajoja ja kaiken maailman satanan kursseja ja sun muuta. Ja iltaisin olisi keikkoja painottuen sinne viikonloppuun. Sitten jos olisi isompi tila, niin siellä voisi toimia näitä eri porukoita sitten, niillä voisi olla oma joku... Yhdistyksiä sun muuta. Niin, oma joku semmonen... nurkka siellä tai oma huone tai oma alue, ja joku voisi siellä askarrella jotakin, mitä kaikkea voisi tehdä. Semmoinen se pitäisi olla aika iso. Ei se mikään pieni koppero voi olla. Ja kai toi sijainti, sehän nyt varmaan on aika semmoinen, että just että missä se on. Että eri juttu vetää keikkaa, että jos on joku nukkuva lähiö on keskellä, niin eihän siinä viitti paukuttaa siis. Et sitten jos on sopivalla mestalla, niin luulisin näin. Jos mä spekuloin sen verran, että jos nämä Suvilahden junnut nyt päättäis vallata ne Suvilahden rakennukset, jotka on menossa Mikko Leppilammelle. Niin, eikö ne ole kaupungin? Ne taitaa olla kaupungin. Taitaa ne olla, joo. Joo. Eli he sinne rysäyttäis ikkunasta sisään tai ovesta tai jostakin. Laittaisi kahvilan pystyyn ja järkkäisi keikat, ja se lähtisi sillä rullaamaan. Niin, miksi ei? Mutta sitten niin, toi kun pitäisi kartoittaa, että mikä toi nykypäivän asenneilmasto tässä silleen stadissa on, että onko tuommoista aktiivia, kun mä tosissaan mä en vaan tiedä. Ja tuleeko niin tässä vastaa sitten se, että niin kuin sanoit aiemmin, että jos on joku tämmöinen yrityksen homma tai muu, niin sieltä tulee lähtö aiemmin, niin tässähän on jo tämmöinen yritysintressi, niin kuin osallisena tässä, niin aivan, tässä hommassa, että vaikuttaisiko se sitten myös. Totta kai siis niin. Leppilampi laittaa jotain puhelua jonnekin tyypeille. Ja sitten siellä myy hattuja. Hillopäälliköt saatana häätää tyypit pois. Mikäs muuten toi ihan, että mikäs sun kokemuksen mukaan, niin kauan tuommoinen yleensä pysyy hallussa silleen keskimäärin tuommoinen vallattu kompleksi? Se on tosi vaikea arvioida, että sekin tietty vaikuttaa vähän, että mitä virkamiehiä jossain niin kuin kaupungilla on päättämässä, ja silleen just, että tuleeko jostain naapuristosta valituksia, että onko kaupunkiin päin niin kuin painetta silleen muualta häätää, tai sitten just noin
kaava jutut tyyli, että onko niinku tulossa jotain ostoskeskusta johonkin päälle tai muuta, niin kaikki tommonen. Se on tosi vaihtelevaa kyllä. Sitten tietenkin on sekin, että onko niinku semmoinen porukka, joka jaksaa pitää. Niin, niin ettei se oma boosti häviä siitä. Niin. Aivan, että loppuu kunto. Mä kyllä olettaisin, että jos tässä tapahtuisi tämmöinen lepakko kakkonen tyyppinen tilanne, niin päättävissä asemissa on jo sen verran niin kuin sitä porukkaa sieltä lepakosta. Jos ne näkisi, että tämä olisi tämmöinen samantyyppinen, niin varmaan niin kuin myös sieltä tulisi ehkä tukea jopa tämmöiselle. Kyllä, kyllä. Niin nimenomaan, että jos hoitaa homman hyvin. Ja hei, sitten tämmöinen, minkälainen nyt, kun tässähän me kaikki agitoidaan nyt junnuja valtaamaan taloja, niin minkälainen se talo sitten, mikä on ihanne tuommoinen, siis minkälaisia taloja kannattaa pitää silmällä ja mitkä on semmoinen oikein graalin malja vallatuissa taloissa? En tiedä, onko sellaista, että se taas varmaan riippuu ihan siitä, että millaisen käyttöön niin kuin sitä tilaa haluaisi, että siitä riippuen. Joo, okei. Okay. Mihin sulla, minkälaisen kun sä oot tehnyt, mikä sun kulma tossa on ollut, kun sä oot lähtenyt? No tavallaan itse tykkään silleen niin kuin kaikista pienistä remontoinnista ja muusta sellaisesta, että se on ollut kivaa silleen vähän puhustella niissä taloissa ja sitten kans niin tommoset keikkajärkkäilyä ja muuta sellaista. Minkälaisia artisteja siellä käy? Mä oon käynyt, Henri on käynyt, Painehäspena on käynyt, mutta siis Asamasat ja näähän nyt on ravannut, mutta niin kuin, minkälaista, ne on punkkia varmaan muun. Punkki aika pitkälti ollut, missä itse on ollut. Että ei mitään Frederikkiä kuitenkaan. Ei. Okay. Frederikkihän on monitahoinen mies. Oletko sä lukenut sitä kirjaa? En. Jumalauta, mikä tyyppi se on. Onko se harmo meistä on Fredi? Mikä vittu se on? Siis ei saa. Mä luen sen, mä lupaan. Se on vittu, ota siitä mä luen. Ai jumala. Siinä oli tää poliitikko ja seksihommaa paljastettu ja jotain. Tai joku se on villimies. Puhea ei vähän karkaa. Sori. Mutta okei, Frederikin kirja, check. Onko Frederikillä porttikielto sun valtaaviin taloihin? Tälleen hypoteettisesti. Kai, se voi olla kurkkaan. Kyllä mun mielestä Frederik. Jokaisessa valotustalossa pitäisi olla yksi Frederik. Frederik, Julma Henri ja syrjäytyneet ohjelma on myös sinua kohtaan joviaalia. Jumala. Tervetuloa. Okei. Okay. Onko sulla Henri tähän nyt vielä joku kaneetti? Sen verran haluaisin sanoa sinun mainoksesi tässä. Ehdottomasti. Julma Henri Fitness Challenge alkaa heinäkuussa. Tarkkaile näitä lähetyksiä. 7 000 Kanye West sandaalit. Chatissa kysyttiin, miksei 50 centin kengät. No Kanye West ehti ensin. Me voidaan valita. Jep. Että ei tänne nyt ihan kuka tahansa tuo meille rompeita. Kyllä me nyt katsotaan, että ne on sitten päällikkötaso. Ja lisäksi haluan muistuttaa, että Mercy Records on myös tämmöinen do-it-yourself-tyyppinen levyyhtiö ja meillä on runsaasti artisteja tuolla Spotifyssa. Mercy Records soittolistalta löytyy koko porukka sieltä selaamaan ja tsekkaamaan. Ja julmaho.com, sieltä voi tilata kaiken maailman kampetta, jotta me saamme levyyhtiö. No nyt saako mainostaa, kun mä ajattelin kysyä sun vielä, että kun sulla on tuo talonvaltaus, on nyt tavallaan tämä meidän aihe, mutta minkä onko sun muut tuommoista aktivistista toimintaa kuin talonvaltaus? Toimit se laajemmallakin skaalalla? No mä en kommentoa tässä nyt sitä. Ymmärrän. Ja sitten mä vähän briefaan, että 15.6. tulee sitten, tai 14. katsotaan kumpi päivä, onko se keskiviikko, jossa nyt käyt siellä kuristelemassa ihmisiä, niin kannattaisiko me vaihtaa esityspäivä? Eikäkö? Tää on hyvä aika, mutta tää on vähän myöhemmin, kato. Niin, eli mä tuun tänne aina 4 istumaan odottamaan, kun sä tuut. Otetaan sulle vai? No niin. Ja sitten meillä on Tyrni Heinonen on lupautunut seuraavaan. Kuka se on Tyrni Heinonen? Tyrni Heinonen on entinen päihteiden väärinkäyttäjä, joka raitistui ja alkoi hankkimaan Virosta tyrniä jonkun yliopiston kautta, kasvitieteellisen puutarhan kautta. Ja hän tekee nyt semmoista juomaa kuin ysi. Oranssia mainoksia näkyy siellä, mutta se on inspiroiva tarina, kuinka se osti semmoisen ladan, minkä se maalasi oranssiksi, alkoi hustlaa sitä tyrnimeä, kun se takakontista.
Tuoko se meille tyrni mehua? Tuo mehua, lupas meille mehua ja se on helvetin. Jumalauta, nyt on. Ja hei, ensi jaksossa meillä on myös limustonssi. Niin muuten on, sähän, sitä ei varmaan paljasteta. Ei paljasteta, mutta iso limuyritys, joka eräs DJ-mies on meille hommannut. Aivan loistava. Hei, missäs muuten nyt ollaan ohitettu kokonaan? Missä on Loustees nyt, kun hän ei päässyt paikalle? Loustees on firman pikkujouluissa. Ai saa. Ja ei päässy mukaan. Ai niin, ja ensi viikon... Onko meillä ensi viikolla lähetys? Ei, kahden viikon päästä, mä just sanon. Ensi viikon lauantaina 10.6. Julma Henri AAA Kontulan Venlassa. Tervetuloa kaikki sinne ihmettelemään. Eikä mä alata paketoimaan lähetystä tältä kertaa. Pistähän joku hyvä biisi aina sitä kuitenkin. Hei, kiitos paljon sulle, että pääsit mestolle. Aina hienoa tämä. Kiitos oikein paljon. Mepäs kuittaillaan tästä pikkuhiljaa, laitetaanko me vielä biisin nauhalle vai vedäks me poikki tästä saman tien? Laitetaan vielä biisin nauhalle. Ei oo mitään näitä kylmät kintakas kieli ja tunne mut. Eikä mitään rysynä naatistu itsenikään. Ei oo mitään näitä pitää pleisata metsiä eikä takasia. Uskea artistuksissa vaan muiden sekaan. Ja vittu nopeas menee nää vuodet ohi. Vai onks tää sitten etten tienny mitä ne tuonet oli. Vai otan koko konan vai tiedän ne puolet sopii. Ja sit tuplaa loppuillan niin että voi kuolla. Isä saiko niin oppi kun hullu. Samat lienet vieläkin vaikka ikä kiitä tullu. Mitä sä kuvittelet teidän nyt kaikki tulla. Pohjalta jässä linnun sanos vedes. Niin kun motherfucking on hanks. Pohjalla on gang. Mut enemmän perhe. Ei mikään vittu G-tang. Kaikki vittu bossina täällä. Niin kun niil on tätä päällä. Niil on vittu mitään. Mitä päällä pitää ottaa mun ratsi. Siellä meidän nimi sai kun paperit ja pinit. Ei no motherfucking kiis. Mä oon takasin eikä meidän nuo rappiini. Kiitosta ja nää siitä kaikki meidän äppi. Kyl mä tuntakas vielä ja tuun tunteen mut. Eikä pitää pysyä naatistu itsenikään. Ei oo mitä näitä pitää peisata meitsi eikä takasia. Uskea äänestyksissä vaan huiden sekaan. Siitä pelistä tätä paskakasa. Missä vaiheessa dokkasin tän vittu kaljamaan. On tyytyväinen jos on poistettua halpapaja. Ja onnellinen kun mun ei tarvinnut vattanaa. Ja uusihan tai jotakin kautta sataa. Välillä kasvosta tää on aina täältä samaa. Välillä koita vetä itelleen niin joku raja. Mutta kauan hitalla kun vois vetänyt liikakamaan. Yeah. Ja mä oon jo tottunut tähän. Ota vaan isiä raiva suomalaisiä. Tänään et on pohjalla viimissä säkän tura rupenu olleen. Käännys vedän vaan penne ja puolen sen takia katellaan huomen. Ja sai kun on silloinkin hites tietimässä kello kipet. Ja keräilemässä kiteet edelleenkin siten se kun ei oo prooli kesä ripeis. Pidän hommat itän sen takia että joten lipes meen. Ei oo mitä näitä kylmä kintakas vielä ja tunne mut. Eikä minä kysyn ja taistu itsenikään. Ei oo mitä näitä pitää peisata metsi eikä takasin. Ja uskea ahdistuksissa vaan muiden sekaan. Ei oo mitä näitä kylmä kintakas vielä ja tunne mut. Eikä minä kysyn ja taistu itsenikään. Julma Henri ystäväs, jakso 3. Nähdään taas 2 viikon päästä torstaina. Joo, Spotify, Apple, kaikki. Julma Henri ja ystävät, sinun mainoksesi tässä. Ja jos olette miettineet, mikä on se proverbiaalinen raja, että milloin tehdään yhteiskunnallisesti merkittävä asia ohjelmaa, niin kyllähän se on saatana se, että... Valomainos, kellä mainos. Kellä muulla? Seuraavassa lähetyksessä on Mikki. Kiitos ja hei hei. Nice man. Hei, mä käyn...